Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tässä on nyt aika erikoinen tämä Kuuselan toimittaja Kuuselan juttu, joka hän paljasti kirjassa, kirjassaan, että hän oli sepittänyt osan näistä jutuista. Siinä sitä asiaa on nyt käsitelty ja todettu ihan joka puolella, että tällainen menettely ei ole oikein. Se ei voi olla Oikeata journalismia, että sitten sepitellään juttuja. Se pitää olla selkeästi sanottu, että tämä nyt on fiktiota tai, tai näin olisi voinut käydä tai jotain muuta. Mutta tämä Kuusela sai tosiaan niin eniten ehkä Suomessa palkittu, palkittu toimittajaa ja, ja osa näistä, mistä ne on palkittu, niin on sitten on osoitettu, että ne on sepitteitä, koska hän itse niin sanoo. Hän sai muun mm. muassa. Akusta Pekingiin Ponnerien tuota, suuren journalistipalkinnon 2006, jonka arvo oli 7500 euroa, ja hän kertoo sen, että hän siellä osittain keksi ihan juttuja, hän valokuvaajan kanssa siinä vaan oli, ja valokuvaaja otti jostain autosta, kuvaajan hän keksi, mihin se auto oli menossa, ketä siellä oli ja kaikkea sellaista, ilman että hän sen paljasti niin onhan tämä erikoinen tämä juttu. Mennään näihin muihin, mutta nyt otetaan tämä Yleen toimitusjohtaja, jota on ihmetelty hänen toimintaansa tässä matkan varrella monessa eri kysymyksessä. Ja ihmetelty myöskin hänen mahdottoman korkeita palkkaansa ja sitä, että mitä hän sen palkkaansa eteen oikeasti tekee, kun nähdään niitä haasteita, mitä Ylelläkin on. Eli Ylen toimitusjohtaja Merja Yläanttila oli vuonna 2006 palkinnon myöntäneen Raadin puheenjohtaja. Yläanttila toteaa Iltalehdelle, eli sen ponneerien palkinnon 7500 euroa, eli että journalistipalkinnon, jossa siis oli sepitettyjä juttuja osittain. Että tapahtuneesta on pitkä aika, minkä vuoksi hän ei muista tarkalleen palkinnon myötämisen perusteista, Perusteita käytettyä keskustelua. Siis kysymys on aika harvinaisesta, isosta palkinnosta. Ja luulisi, että niin, mitä se kertoo siitä, että miten näihin paneudutaan, näihin asioihin. Ylä-Anttila muistuttaa, että ei kommentoi tapausta Ylen vaan palkinnon myöntäneen Raadin puheenjohtajana. Nämä asiat eivät ole olleet silloin tällä tavalla ilmi, ei niistä keskusteltu silloin. Eli siis eikö ne ole lukenut sitä juttua hyvänen aika? Raadin puheenjohtaja, raatilaiset, nyt siellä on jotkut raatilainen sihteeri, esimerkiksi sanoi, että jos tästä olisi ollut pienikin vihje, että siellä on fiktiivistä tämmöistä sepitettyä, niin eihän sitä olisi voinut palkita, eikä hän ainakaan olisi sitä kannattanut. Eli siis tämähän on tiennyt tämä. Kuusela ja ilmeisesti hänen lähimmät esimiehensä on täytynyt, kun ne, hän rupesivat häntä eti puolustamaan. Äh, tämä Apunen ja tämä toinen äh, Ylen äh, tuota, päätoimittaja sitten. No mennään niihin kohta myöhemmin sitten. Äh, no niin, muutoin raadin työ oli silloin ihan normaalin raadin työtä. Että ei tämä tullut silloin esiin. Yli Anttila kertoo äh, viitaten jutun fiktiivisin Siis hyvänä aikatin niin ruoanin normaali työ on, ettei selvitetä, onko siinä fiktiivistä aineesta ollenkaan. Kuinka monta palkintoa tässä nyt on voitu sitten, ainakin kun tämä, tämä Ylen toiminnanjohtaja on ollut Raadissa, merjä Yläanttila, niin kuinka paljon siellä sitten on ollutkaan tämmöisiä asioita, joissa Raati ei ole spaneutunut, Onko siellä fiktiivistä juttua? Onko siellä sepitettyä juttua? Onhan tämä nyt jotain ihan mahdotonta. En rupea nyt taanehtivasti mitään arvioimaan, joten otetaan raossa, miten asia tästä etenee. ja Ylä-Anttila lisää, ettei myöskään tiedä, mikä kaikki kyseessä juttusarjassa on kerrottu tieto on ollut fiktiivistä. Hän ei siis ole alun perinkään ottanut siitä selvää, eikä tunnu nytkään kiinnostavan. Siis Eikö se ole älytöntä, kun Kuusella omassa kirjassaan sitä kertoo? Ja ainakin hän olisi varmaan pyytämällä saanut näitä kohtia ja luulisi, että häntä kiinnostaisi. Minulla oli, kun hän oli sen Raadin puheenjohtaja, joka 7500 euron palkinnon, Bonnierin journalistipalkinnon oli myöntämässä. Minulla ei ole asiassa syvällistä tuntemusta, enkä ole edes lukenut kaikkea keskusteluja ja juttuja, mitä tästä on ollut. Hän on siis ollut puheenjohtaja. Luulisi nyt kiinnostavan, mitä siitä kirjoitetaan. Ja toimittaja kysyy, voidaanko tällaista palkintoa jotenkin perua tällaisessa tapauksessa tai onko siihen käytetty, käyty keskustelua. En ainakaan minä ole. Ja palkintohan nykyään on aivan eri tahon hallussa, joten vaikea ottaa kantaa, mikä, mikä taho tästä voisi arvioida, jos se hyväksi näkee. Joo, Et tuota, mut jatketaan tätä asiaa sitten seuraavassa jutussa. Mutta siis tämä Ylen ö, toimitusjohtajan rooli tässä nyt kyllä ihmetyttää. Ja se, että hänen toiminnassaan on ollut pitkään outoja piirteitä. Ja monet ovat kyselleet, että pitäisikö yksinkertaisesti tälle henkilölle antaa potkut. Olisiko aika. Kun on ollut paljon Ylen ympärillä keskustelua, niin antaa jonkun uuden henkilön kunnostautua siellä Ylessä ja se valinta olisi tuota, todella niin kuin huolellisesti tehty, koska se toimitusjohtaja, niin hänen roolinsahan on hyvin keskeinen Ylessäkin. Miettikääpä te, pitäisikö Ylen toimitusjohtaja... Tuota, Merja ylä, yli, ylä Anttilalle antaa rehellisesti potkut. Kiitos teille. Kaikkea hyvää. Kommentoikaa, tilatkaa kanava ja peukutellaan.